Olkaa hyvä Juhana ja Päivi. Otetaan täältä teille mikrofonit. Siinä taitaa nyt olla päällä ja siinä myös. Tuolla vettä muuten, jos haluatte sitten siitä pitkin matkaa siemailla. Joo, minä vähän alustan tässä keskustelua sillä aikaa, kun tankataan vettä. Tosiaan meillä on vieraana täällä kansanedustaja Päivi Räsänen ja lähetyshiippakunnan piispa Juhana Pohjola. Tervetuloa vielä kerran. Ja tämä tilaisuus on tosiaan osa kansanlähetysopiston apologialinjan opintoja, johon on myös muut opiston oppilaat ja kansanlähetyksen henkilökunta ollut tervetulleita ja kutsuttu. Niin apostoli Paavali kuin varhaisen kirkon apologeetat joutui puolustautumaan oikeuden edessä vääriä syytöksiä ja kummallisia ennakkoluuloja vastaan Jeesuksen tavoin. Ja aivan kuten Jeesus ennusti, apologeetoista sellaisia oli esimerkiksi piispa Quadratos Ateenalainen ja Justinus Marttyyri. Ja joskus nämä heidän puolustuskirjoituksensa tehosi sitten tuomareihin ja joskus taas eivät, kuten tässä Justinoksen lisänimestä voi vähän päätellä. Niin on nyt oikeuden edessä Suomessakin puolustanut kristillistä uskoaan piispa Juhana ja Päivi. Päiviä syytettiin väärin twiittaamisesta, väärin kirjoittamisesta sekä väärin puhumisesta radiossa. Ja Juhanaa syytettiin väärin julkaisemisesta, eli Päivin kirjoituksen julkaisemisesta. Pitääkö suunnilleen paikkansa nämä syytökset tai syytteet? Kyllä, syytökset pitävät paikkansa. Pitääkö tätä muuten pitää päällä? Vai onko tämä päällä? Se on päällä, joo. Okay, joo, niin. Kyllä. Joo, kyllä. Joo, julkaisemisesta ja levittämisestä. Ja levittämisestäkin vielä. Kyllä, aivan. Eli se on meillä nettisivulla myös. Joo, kyllä. Lähdetään vähän taustoista liikkeelle. Te olette molemmat olleet julkisuuden riepoteltavana aiemminkin. Ajattelin, että tässä alkuun vähän ottaisiin tätä mediaympäristöä ja keskusteltaisiin siitä. Juhana oli otsikossa, oliko vuonna 2005, niin sanotun ehtoollisepisodin yhteydessä, siitä tuli monia otsikoita, ja Päivi edellinen suuri kohu sattui vuoteen 2010, ja tämän Ylen niin sanotun homoillan jälkeen tapahtuneesta kirkosta eroamisten aaltoon. Nyt tässä keskellä kohu ehkä tuntuu, että se ei koskaan lopu, ja se vaan jatkuu ja jatkuu. Mutta mikä se tunne on siinä, kun on koko kansan katseen alla ja löytää naamansa lehtien kannesta negatiivisessa valossa? Mikä siinä niin kuin ensimmäisenä se fiilis on? Miltä nyt tuntuu, jos tulisi urheilutoimittaja kysymään siinä kohtaa? Voitte kumpi tahansa aloittaa. Joo, kyllä se tietenkin Päivillä on paljon enemmän kokemusta, että mä oon Luther-säätiön puitteissa ollut sitten tämmöisessä kirkollisessa mediassa ja myös valtakunnallisessa mediassa paljon esillä. Ja tietenkin mä ymmärrän, että tämä on julkinen saarnavirka ja evankeliumin julkinen asia, ja meidät on kutsuttu julkisesti sitä opettamaan ja tunnustamaan ja sitten kärsimään ristiä tarvittaessa myös. Et kyllä mulla on ollut sellaisia hetkiä, mä muistan, on jossain kertonutkin silloin, kun oli vielä lankapuhelimet, kuulkaa, niin Istuin kotona lattialla, kun mä tiesin, että se koko ajan 5 minuutin välein soi, ja mä tiesin, että niin kun sieltä tulee kaikki lehdistöt soittaa, se liittyy tähän huovistapaukseen, niin mä istuin lattialla ja sanoin, että mä menin töpselit pois seinästä, ja sitten kuuntelin sitä rauhaa vähän aikaa. Oli sillä tavalla, voisi sanoa, aika pohjillakin. Siinä on vielä se ulottuvuus silloin, tietenkin niin kuin Päivi on niin kuin poliittisessa elämässä, ja siihen kuuluu julkisuus olennaisesti. Mutta mun kohdalla on myös se huoli siitä laumasta. Eli esimerkiksi muistan semmoisia lööppejä Helsingissä, oli näitä niin kuin lehtiä, kaupunkilehtiä, niin kuin iso lööppi, kun meitä heitettiin ulos Mellunmäen seurakuntakeskuksesta. Ja mä ajattelin, että miltä niistä seurakuntalaisista tuntuu lukea, että Luther-säätiö heitettiin ulos ja tällä tavalla. Eli mulla oli semmoinen jatkuva huoli siitä, että okei, että vaikka mä niin kuin jaksan kantaa tätä julkisuutta, niin kaikki ne seurakuntalaiset, kaikki ne ihmiset, jotka on mukana tässä, niin niiden ystävät, sukulaiset, työtoverit, naapurit kysyvät, että mihin hullun lahkoon sä oikein kuulut. Ja ikään kuin se toi niin kuin semmoisen niin kuin lisäpaineen niin siihen.
Ja ehkä tämä oli sellainen niin kuin paimenuudesta nouseva niin kuin huoli enemmän. Ja toinen asia tietenkin, että miten perhe jaksaa. Ja ehkä tämmöisessä kaupunkikontekstissa, jos vielä sen sanoo, niin en koe, että mun 4 lasta tai vaimo olisi joutunut niin kuin hirveän ahtaalle sen tähden, mutta tiedän toki, että ei se mitään niin kuin hauskaa ollut. Joo, mites Päivi? Joo, tuo Juhanan kuvaama tunne on kyllä tuttu siitä, että ehkä näissä kohuissa sitä joutuu vähän sellaiseen pyöritykseen, jossa niin kuin todellakin jatkuvasti tulee viestejä, tulee puhelinsoittoja, täytyisi selvittää sinne ja tänne asiaa, se vie ihan valtavasti aikaa, että siinä on vaan niinku semmoisen pyörityksen keskellä ja yrittää jotenkin selviytyä, koska sitten toisaalta koen, että näissä tilanteissa on tosi tärkeä olla toisaalta kaikkien käytettävissä, koska täytyy sitten vastata kysymyksiin, täytyy selittää ihmisille, että mistä on kysymys, että ei voi niin kuin tavallaan sulkeutua jonnekin omaan kammioon ja antaa homman pyöriä, koska monesti näihin liittyy niin kuin paljon sellaisia vääriä syytöksiä, vääriä väitteitä, joita on niin kuin pakko olla ampumassa alas. Ja sen takia niin kuin oltava avoin ja oltava, koen, että täytyy olla median käytettävissä. Ja toisaalta nämä tilanteethan on juuri niitä, joissa sitten tarjoutuu mahdollisuus esimerkiksi kristittynä pitää esillä evankeliumin sanomaa ja pitää esillä Raamatun opetuksia, Raamatun sanomaa, että ne ei todellakaan niin kuin palvele itse asiaa, jos siinä sitten ei ole käytettävissä. Mut kyllä ne on niin kuin aika kuluttavia, että mulla on vähän semmoinen olo, niin kuin olisi jossain niin kuin semmoisessa pyörityksessä, karusellissa, mikä vaan pyörii ja siinä on niin kuin pakko olla, ja kunnes se sitten alkaa rauhoittumaan. Ja kyllä näissä tulee myös niitä heikkoja hetkiä, jossa on tosi arvokasta, että on sellaisia ihmisiä lähellä, niin kuin oma puoliso vaikka, joka on tukemassa, että ne on niin kuin, se on tosi arvokasta. Et ehkä se, mikä niin kuin on kaikkein raskainta, minkä koen itse rankimpana, niin on tietynlaiset niin kuin väärät syytökset, siis valheet, ja niitä liittyy aina näihin, että on helpompi ikään kuin puolustautua sellaisia syytöksiä vastaan, jotka pitää paikkansa, mutta sitten kun siihen aina liittyy niitä, että väitetään, että on, esimerkiksi että on sanonut jotakin, mitä ei ole sanonut, ja sitten joutuu median kanssa taistelemaan, että saisi jollain tavalla sen oikean viestin läpi, niin se on työlästä. Kyllä, näin varmasti on. Toisaaltahan tämä muistuttaa myös sitä varhaisen kirkon tilannetta, kun kristittyjä syytettiin ihmissyönnistä muun muassa, mikä on aika villiä, mutta niin se vain tapahtui, että vääriä syytöksiä on sinkoilu aina. Tässä vaiheessa muuten sanon, minkä äsken unohdin vielä, että kirjapöytä on tuolla salin takaosassa sieltä. Muun muassa tästä mediapelistä myös saa hyvän kuvan vaikkapa tuosta Valtakunnan syytetty kirjasta, jonka itse lukasin tuossa ennen tätä. No joskus se kohu kuitenkin loppuu. Miten te kuvailisitte tämmöisen niin kuin tyypillisen julkisuuskohun elinkaaren? Ja jos mietitään myös sitä, että mitä on tärkeää ymmärtää niin kuin median toiminnasta siinä ja mitä se lehdistö haluaa. Ja eroaako jotkut mediat toisistaan? Esimerkiksi tubettajat voi olla vähän erilainen niin kuin, isäntä tai emäntä kuin sitten perinteinen lehdistö. Mites jos Päivi vaikka tästä tällä kertaa? Joo, mä oon ollut 28 vuotta kansanedustaja ja tänä aikanakin on tapahtunut mun mielestä mediakentässä iso muutos, että koko ajan se on tullut niin kuin nopeasyklisemmäksi, että niin kuin ne kohut tulee voimalla, ne tulee nopeasti, mutta ne menee sitten aika nopeasti ohi, ellei sitten tule taas joku uusi sytyke. Ja sen takia tavallaan niin kuin olen oppinut sen kokemuksen kautta, että täytyy tavallaan itse yrittää reagoida
hyvin nopeasti. Että esimerkiksi kun meillä tuli tämä käräjäoikeuden päätös, niin olin valmistautunut siihen, että tiedotustilaisuus on niin kuin tunnin sisällä siitä. Taisi olla puoli tuntia vai mikähän siinä oli ero siitä, kun tulee tämä päätös, koska medialle on kuitenkin joka tapauksessa pakko vastata, että et puhelin alkaa soimaan tauotta, ellei ole käytettävissä. Ja sitä paremmin saa sen oman viestin läpi, mitä nopeammin reagoi. Et tavallaan siinä täytyisi hypätä heti siihen kohun aallonharjalle ja sillä tavalla saa parhaiten sen oman viestin läpi, mikä on tärkeää. Oliko peräti niin, että sulla oli kaksi versiota tietenkin tästä oli mahdollisesta vastauksesta medialle, että oletko syyllinen vai syytön? Joo, kyllä. Joo. Ja Juhanna oli myös mukana siinä, mutta et tavallaan se oli vähän semmoista jännittävää peliä, koska siinä niinku sit ei ihan tiedetty tarkkaan, että mihin aikaan se tulee se käräjäoikeuden päätös. Ja tiedotustilaisuus oli kuitenkin sovittu tiettyyn kelloaikaan ja media istuu paikalla. Ei niin kuin jää montaa minuuttia aikaa miettiä, täytyy niin kuin miettiä etukäteen, että on niin kuin kaksi vaihtoehtoa, paitsi että siinä tietysti olisi voinut olla vielä siltä väliltäkin jotain vaihtoehtoja, mutta niin kuin koen, että se mediatilaisuus esimerkiksi, niin se oli hyödyllinen, erittäin hyödyllinen järjestää juuri siinä hetkessä, että niin kuin se muutaman tunninkin viivästyminen, se merkitsee tosi paljon nykyaikana, että aikaisemmin 20 vuotta sitten se ei ollut näin nopea temposta. Että tietysti tämä sosiaalinen media tekee sen, että kaikki asiat on heti tuolla Twitterissä ja niin edespäin. Että siinä ei odoteta sitä seuraavan päivän lehteä tai seuraavaa uutislähetystä, seuraavia iltauutisia, vaan ne on heti tuolla netissä. Se on tehnyt siitä nopea temposta, mutta kyllä ne sitten ne kohut meneekin ohi. Ja tavallaan, jos liian myöhään reagoi, niin ei sitten enää saa sitä viestiä läpi. Aivan. Nopeus ja valmistautuminen. Mitä Juhanna sanoisi? Näin varmaan joo. Ja tosiaan ehkä niin kun miettii sitä ehkä pidemmällä perspektiivillä, niin kun Luther-säätiö sai tämmöisen maineen tämmöisen kirkollisena lausujana, niin ehkä siinä tapahtui, tai ehkä semmoinen huomio tuli, että monesti pyydettiin lausuntoa jostain asiasta, kun haluttiin niin kuin tehdä juttu, jossa pyydettiin, niin kuin tiedettiin, että tuo tulee nyt se tiukka ja ahdasmielinen ja niin kuin se äärivastaus. Ja sitten pyydetään semmoisiin keskusteluihin, jossa on niin kuin varattu jo se paikka. Ja saat sen neljäs tai saat siinä haastattelussa, saat sen yhden lauseen sanoa. Sä et näe sitä koko juttua, mutta eikö sulla ole oikeus pyytää se, mitä he ovat kirjoittaneet sen niin kuin omasta lausunnosta. Mutta sitten kun se pannaan siihen muuhun kontekstiin, niin sit kun se lehti tulee, niin sit näkee, että varsinaisesti mikä se viesti on ollut. Ja tällöin, tää on niin kuin, tämmöisessä on niin kuin vähän raskasta olla, koska vaikka saa sanottu sen, mitä haluaa, ja sekään ei aina onnistu, tai sitten kehystetään, että musta on varmaan 100 juttua julkaistu, jotka alkaa naispappeutta vastustava Suomen Luther-säätiön dekaani Juhanna Pohjola lausua. Mutta semmoiset tilanteet, jos puhutaan tubettajasta tai mulla on ollut yksi hyvin positiivinen kokemus, oli semmoinen, että missä on niin kuin yhden toimittajan kanssa keskustelemassa. Ja jos ei ole tämmöinen niin kuin ehkä debattiasetelma tai semmoinen niin kuin valmis rooliasetelma, vaan oikeasti niin kuin annetaan tilaa keskustella ja jolla on niin kuin aidosti niin kuin kiinnostunut, että mitä sä nyt oikein haluat sanoa ja miksi sä sanoit noin. Et mä olin tällaisessa ohjelmassa silloin pahimmassa niin kuin vaiheessa, oli tämmöinen kuin persona non grata, valittiin tämmöiset kansakunnan sylkykupit. Ja Arto Nybergin juontava. Joo. Ja se oli tämmöinen henkilökuva, missä käytiin läpi tätä asiaa. Ja mä en ole koskaan saanut, ja Arto Nyberg sanoi sen jälkeen, että hän ei ole koskaan saanut mistään jutusta niin paljon myönteistä palautetta kuin siitä. Koska se ennakkokuva siitä niin kuin kiilusilmäisestä, ahdasmielisestä kaverista, joka niin kuin vihaa naisia ja niin kuin haluaisi niin kuin karkottaa Eero Huomisen pois maasta eikä jakaisi ehtoollista kenellekään muulle kuin itselle ja vaimolle, niin se murtu väkisin siinä.
Joo. Ja sen tavalla, että siinä on niin kuin mahdollisuus aina silloin, jos joku viittii nähdä sen vaivan, että antaa tällaisen mahdollisuuden. Mä muistan aikana opiskeluaikana, kun se haastattelu tuli ulos, mä luin Suomi 24 kommentteja siitä, ja ne oli tämmöisiä suorastaan ihastuneita kommentteja, että ai jaa, tällainen se onkin jo. Joo. Joo, ja siis suorat lähetykset on ihan parhaita, jota ei sitten leikata eikä editoida jälkikäteen. Ja siitä iloitsin erityisesti, että sekä tämän käräjäpäivän että sitten sen käräjäpäätöksen julkaisupäivänä niin oli tällaisia suoria striimejä, joita ihmiset sai kotonaan. Ne tuli niin kuin suoraan Yleltä, Hesarilta, iltapäivälehdiltä. Niin kuin millään tavalla editoimatta, muokkaamatta, niin siinä saa parhaiten sen viestin läpi. Aivan, niitä kannattaa siis suosia. No seuraavaksi kysynkin neuvoja kristityille, jotka joutuu tai pääsee korkeisiin asemiin tavalla tai toisella. Te olette nyt olleet tässä ehkä semmoisessa asemassa, että voitte antaa hyödyllisiä neuvoja. Esimerkkinä vaan jossain pohjois-amerikkalaisissa yliopistoissa ja työpaikassa alkanut esiintyä vähän tämmöisiä ideologisia testejä, joille rajataan tai savustetaan ulos niitä, jotka ei hyväksy tätä uutta kuudennen käskyn vastaista ja luomisjärjestyksen vastaista seksuaali- ja sukupuolikäsitystä. Ja jo nykyisinkin Suomessa lääkärinä toiminen voi olla jossakin tapauksessa vähän rajattua, jos aborttia vastustaa. Ja ehkä tulevaisuudessa eutanasia muodostaa samanlaisen kysymyksen terveydenhoidon ammatteihin. Mitä neuvoja te antaisitte kristityille, jotka joutuu tällaisiin valintatilanteisiin, että tuleeko erityisesti hakeutua tällaisiin riskialttiisiin työ- ja opiskelupaikkoihin, vai tulisiko niitä välttää, ja pitäisikö olla joku plan B sitten elinkeinon suhteen, jos tulee niin kuin tilanne, jossa saattaa saada potkut, niin kuin Aki Ruotsala aikanaan sai potkut toimitusjohtajan paikalta Pori-Jatsin yhteydessä siitä syystä, että hän oli vääriä mielipiteitä, jotka kaivettiin esiin, niin onko teillä vinkkiä tämmöiselle, joka on mediamyrskyn ensikertalaiselle, jolla saattaa olla elinkeino tulilinjalla? No, mä jouduin tätä kysymystä pohtimaan opiskellessani lääkäriksi. Eli tämä aborttikysymys oli silloin tavallaan onneksi ajankohtaisessa keskustelussa. Silloin kun aloitin lääketieteen opinnot, niin käytiin keskustelua tästä lääkärin oman tunnonvapaudesta kieltäytyä suorittamasta abortteja. Mä oon tosi kiitollinen siitä jälkikäteen, että jouduin heti opintojen alussa pohtimaan sen. Niin kuin käymään läpi sen ihan, voi sanoa, niin kuin Jumala ja Raamatun edessä, että mikä on mun kanta tähän. Ja niin kuin päädyin siihen, että en tule suorittamaan abortteja, enkä osallistu niihin, koska niin kuin ajattelin, että olisin vastuussa näiden lasten elämän lopettamisesta, jos siihen osallistuisin. Ja se, niin kun mä rohkaisisin niin kun hyvissä ajoin käymään läpi ja pohtimaan näitä kysymyksiä, mitä siinä omalla alalla saattaa tulla vastaan, koska sitten jos joutuu yhtäkkiä niihin tilanteisiin, niin on niin helppo tai sanotaan, että on vaikea toimia toisin. Että kun ne tilanteet tulee yllättäen, että mullakin sitten kun tuli gynekologian kurssi ja sitten oli tämmöisiä niin kuin kaavintaharjoituksia, niin siinä joutui yhtäkkiä semmoiseen tilanteeseen, että niin kuin ojennettiin välineitä, että rupeepa tekemään tässä aborttia nyt. Ja jos ei olisi niin kuin etukäteen päättänyt, että millä tavalla toimin, mitä sanoja sanon sillä hetkellä, niin mä pelkään, että olisi niin kuin helpommin luistanut siihen. Ja mä tunnen niin kuin lukuisia lääkäreitä, kun on ollut kristillisen lääkäriseuran toiminnassa, jotka on kertonut, että kun he on niin kuin vastoin omaa tuntoaan lähtenyt niin kuin tekemään esimerkiksi abortteja, niin että se on niin kuin jatkuva semmoinen avoin haava ja niin kuin semmoinen kipeä haava elämässä, se huono omatunto, jonka kanssa sitä työtä tekee, että siitä on tavallaan vaikeampi sitten päästä pois. Ja sama koskee varmasti, niin kuin me eletään sellaista aikaa, että yhä useammalla alalla, onpa kysymys opettajista tai lääkäreistä tai sairaanhoitajista ja niin edespäin, niin tulee sellaisia kysymyksiä tässä meidän ajassa vastaan,
jossa joutuu niin kuin kristittynä joko niin kuin sanallisesti tai jollain teoilla ottamaan niin kuin kantaa. Et joko menee virran mukana, kärsii huonosta omasta tunnosta tai sitten niin kuin, menee vastavirtaan. Ja sen takia mä oon halunnut rohkaista esimerkiksi nyt näitä lääketieteen opiskelijoita niin kuin alusta lähtien niin kuin tämän niin kuin käymään läpi. Ja sen takia on niin tärkeää rohkaista nuoria ihmisiä, niin kuin, nämä kysymykset pohtimaan hyvissä ajoin läpi. Entä Juhana? No joo, kyllä. Siis en ole joutunut käymään läpi muuta kuin sen, että miten sitten kirkollisesti, mihin olen valmis ja mihin en ole valmis. Ja olin valmis siihen myös, että minua ei vihitä papikseen, että kyllä minulla jossakin oli ennen kuin sitten työ niin kuin aukesi Jumalan ihmeestä sitten se tie. Ja tietenkin voi rohkaista se, että jos Jumala on antanut kutsumuksen asettaa teidät jonnekin, niin hänellä on kyllä valta myös teidät pitää siellä ihmeelliselläkin tavalla. Mutta on hyvä valmistautua kyllä siihen. Ja sitten etsii myös sellaisia henkilöitä, joiden kanssa voi niin kuin saada tukea. Ja sellaisia ihmisiä, jotka voi myös ihan ammatillisesti auttaa, jos joutuu ahtaalle. Koska se, että kyllä meilläkin on... Päivillä ja sulla ja mulla kansainvälisesti ja Suomessa on paljon semmoisia asiantuntemusta, jotka niin kuin antaa itsensä ja kaiken se ammattitaitonsa niin kuin tukemaan tällaisessa prosessissa. Että ei se niin kuin ihan omalla viisaudella tarvitse mennä. Mutta et se, että kustannukset täytyy laskea etukäteen. Se on niin kuin vaikka ihan koulumaailma, jos menee opettajaksi kouluun, niin tulee ne kysymykset vastaan siellä. Ja toisaalta niin kuin, jollakin voi olla kutsumus se, että niin kuin, lähtee käymään niin kuin, ikään kuin semmoista kamppailua, niin kuin, haastamaan tietyllä tavalla. Monelle se tuntuu ihan vieraalta, ja vaikka olisit kristitty, niin se saa tuntua ihan vieraalta. En mä olisi yhtään kaivannut tätä asiaa, se vaan tuli vastaan. Mutta se, että niin kuin, kompromissia oman kutunnon kanssa ei todellakaan pidä tehdä. Että sitten on parempi väistyä ja kun lähtee sitten toimimaan omaa tuntoa vastaan. Että siinä ihminen menee rikki. Ja se on niin kuin hengellisesti tietenkin vakavaa, mutta se on myös ihan psyykkisesti vakavaa. Ja koko ihmisen niin kuin itsekunnioituksen elämän kannalta niin on vahingollista toimia vastoin omaa tuntoa. Sitten jotenkin haluaisin myös rohkaista sitä, että niin kuin oma kokemus on se, että nämä... Niin kuin, tavallaan nämä valintahetket ja tällaiset tilanteet, jossa sitten joutuu konfliktiin. Et olipa kysymys sitten niistä tilanteista silloin aikanaan lääkärinä tai lääketieteen opiskelijana tai nyt myöhemmin näissä eri kohutilanteissa, niin ne tarjoaa kyllä niin kuin valtavan paljon myös mahdollisuuksia. Ja mä koen, että kyllä ne on niitä hetkiä, joissa saa myös ihan, niin kuin, mä uskon, että niissä myös toteutuu niitä Raamatun lupauksia ja Jumalan sanan lupauksia, jossa niin kuin saa kokea niin kuin rohkaisua ja iloa myös niin kuin ihan Jumalalta. Ja ne myös monesti avaa mahdollisuuksia. Kristittynä pitää evankeliumin sanomaa esillä, että koen, että esimerkiksi silloin opiskeluaikana nämä tilanteet, jossa niin kuin tämä aborttiasia nousi esiin, niin kyllähän se niin kuin väistämättä herätti sen kysymyksen, että miksi, että mikä sulla on, ja niin kuin siitä avautui keskustelu ja sai perustella ja sama näissä myöhemmissäkin, että niin kuin itse koen, että ne on tarjonnut myös niitä mahdollisuuksia, joissa saa avoimesti todistaa kristillisestä uskosta. Ja, joo. No ehkä vähän tämmöisiä niin kuin megafoneja, joissa on piikikäs kahva. Että niin kuin molemmat se valtava tilaisuus ja vähän sitten niin kuin pisteliäs olo saattaa tulla samaan aikaan. Kevennyksenä tai tragikoomisena kevennyksenä ehkä luin vähän aikaa sitten tämmöisen brittiläisen lääkärin kuin David McCarthyn kuvauksen siitä, että hän oli ihan vastikään ollut tuotu ensiapuun elvytettäväksi joku
nainen, ja hän sitten rupesi elvyttää ja puhui hänestä jotain kollegalle, ja kollega sanoi, että hän on mies, käytä sanaa him. Ja sitten tajusin, että ahaa, niin hän on tämmöinen transseksuaalinen henkilö tai transsukupuolinen, mutta hänellä ei ole pulssia. Pitääkö hän ensin tarkastaa pronominit vai pulssi? Tämä on niin kuin, vähän niin kuin saattaa tulla jo ihan arkisemmissakin tai niin kuin muissakin ammateissa, vaikka tämä oli lääketiedettä. Mutta absurdia tilanteita. Mennään siihen oikeuden istuntoon nytten. Sitä tuossa olikin tuossa dokumentissa. Itse kun luin tuota kirjaa, niin huomasin, että jo niissä kuulusteluissa ja myöskin täällä oikeuden istunnoissa nämä molet kysymykset, jotka poliisi esitti, tosin ehkä syyttäjä oli laatinut, oli niin sanottuja klassisia ladattuja kysymyksiä, joissa siis on oletuksia, joita vastaaja ei tietenkään allekirjoittaa. Mallia tämmöisiä, että oletko jo lakannut hakkaamasta vaimoasi. Ja siihen jos vastaa, niin myöntää syyllisyytensä. Oliko Juhanan kokemus muuten sama kuulusteluissa tai tuossa oikeudenkäynnissä? No joo, ja siis oikeastaan se näkyi jo siinä poliisikuulustelussa. Eli siinä oli poliisin kysymykset, ja sitten poliisi sanoi ainakin mulle, että nyt tulee syyttäjän kysymykset. Ja ne oli ihan eri lailla pistetty. Aivan. Ja sisko, joka hovioikeuden neuvos, niin luki ne ja piti niitä tosi asenteellisinä ja huonoina. Joo, ehkä se kertoo myös poliisista, että poliisit, ketkä tutkivat alun perin vapautti teidät, niin kuin tutkinnasta ehkä kertoo jotain erosta, mutta onko teillä neuvoja, miten näihin kysymyksiin pitää oikeastaan vastata? Niitä varmaan tulee niin kuin tuttujen parista ja vaikka nyt oikeuteen asti meikään, niin kameroiden edessä tai muuten vaan kaveripiirin keskusteluissa on varsin tuttuja. Te vastasitte mun mielestä ne hyvin, mutta osaatteko vielä sanoa, että miten niihin pitää vastata? Kun esimerkki antaa, niin se sanoo, mutta täällä oli yksi esimerkki, jotenkin näin meni esimerkiksi, että ymmärrätkö, että suuri yleisö ymmärtää kirjoituksesi homoseksuaaliseen vähemmistöön solvaavaksi? Joo, siis nämä on nimenomaan ne syyttäjän kysymykset, joita meille poliisikuulustelussa, siis me oltiin eri aikaa kuulusteltavana, mutta aika paljon sitten oli kyllä samoja kysymyksiä, niin ne oli just sellaisia, että vastasi kyllä tai ei, niin tunnusti syyllisyytensä, että niihin ei voi vastata siis näin, vaan mä niin kun, siis näissä on aina parasta mennä avoimesti siihen itse asiaan, eli niin kun kertoa sitten se, että jos niin kun kuulustellaan esimerkiksi jostakin Raamatun opetuksesta, niin kertoa sitten, että mitä siellä Raamatussa sanotaan, että tavallaan se semmoinen niin kuin sinne perusasioihin, yksinkertaisiin asioihin meneminen on niin kuin paras tapa niihin vastata. Joo. Niin, kyllä, ja siis ehkä se on, toiset osaa tässä tosi hyvin ja toiset osaa vähän huonoin, mä harjoittelen vielä, mutta siis yleensä on se, että sinuthan kehystetään johonkin laatikkoon siis. Ja nyt sinun täytyy ensin tajuta, että missä kehikkoon sinut on laitettu. Ja sitten sinun kyllä seuraava kysymys on se, että suostut sinä menee siihen kehikkoon vai piirrät sinä oman kehikon, johon sinä kutsut sen kysyjän ja sen jutun. Ja voitte joskus kuunnella siis, niin hyvät poliitikot, niin kun ne laittaa yhteen laatikkoon, niin ne yrittää kehistää sen toisenlaiseen laatikkoon, koska se voi olla niin kuin asenteellinen tai ongelmallinen kysymys, tai ne haluaa viestittää jotain muuta. Ja tässä suhteessa siis sanoin, että poliisikuulusteluissakin niin kun lähdettiin, niin mä halusin piirtää heti oman laatikon siitä. Mä kerroin silloin, että mitä tässä vihkossa yritetään sanoa oikeasti, koska siis sehän se asenteellisuus oli siinä, että syyttäjä koko ajan, niin kuin se ei antanut mitään painoarvoa sille, että päivi toistamiseen, me kuulustelussa toistettiin, ja vihko sanoo useamman kerran, että kaikki ihmiset ovat samanarvoisia. Kaikki ihmiset ovat samanarvoisia. Ei, hän koko ajan, niin kuin, ei sillä ole mitään merkitystä, että olette sanoneet sen, koska te ette hyväksy homoseksuaalista elämäntapaa tai homoseksuaalisia tekoja, niin sillä mitä te sanotte, niin sillä ei ole mitään painoarvoa. Ja tämähän nyt oli niin kuin hänen kehystämisensä, ja me taas lähdettiin tästä kehystämisestä, että jokaisella ihmisellä on jakamaton, riippumatta siitä, millaisia elämänvalintoja hän tekee.
Ja olihan se täysin kummallista, että me syytetään siitä, että me poljetaan toista ihmisarvoa, kun me vakuutetaan, niin kuin huudetaan kurkku suorana, että jokaisella ihmisellä on täysin jakamaton synnyinen ihmisarvo, ja me olemme kaikki samalla viivalla Jumalan edessä. Ja tämä nyt vaan niin kuin esimerkkinä siitä, että ei pidä mennä siihen boksiin, mihin niin kuin yritetään työntää. Mm. Joo, siis se peruskysymys, mikä esitettiin niin kuin monella tavalla sekä poliisikuulustelussa että tuolla oikeudenkäynnissä, oli juuri se, että ymmärrätkö, että tämä lausunto tarkoittaa sitä, että sinun mielestäsi toiset, siis homoseksuaalit ihmiset, ovat alempiarvoisia kuin toiset ihmiset. No, vastaako siihen, että ymmärrän tai en ymmärrä? Että niin kuin tavallaan siinä pitää vaan sitä aina uudestaan ja uudestaan toistaa se, että olen sanonut täällä pamfletissa, että kaikki ihmiset ovat samanarvoisia ja kaikki on luotu Jumalan kuvaksi. Ja tavallaan aina vaan palata siihen, mitä on sanonut ja mitä on tarkoittanut, eikä lähteä siihen johtopäätökseen, jonka syyttäjä teki. Ja siitä olen iloinen, että kun siis syyttäjällä oli ainakin 4 tällaista niin kuin vääristeltyä syytöstä, että yksi oli tämä, että niin kuin pitäisin toisia ihmisiä alempiarvoisena kuin muita. Sitten oli se, että jopa niin, että niin kuin homoseksuaalit eivät ole Jumalan luotuja, niin kuin heteroseksuaalit, tai että he ovat niin kuin pedofilian taipuvaisia. Ja sitten oli vielä joku 4. Mikä sen geneettisesti rappeutuneita. Niin, no, että ne on geneettisesti rappeutuneita. Ja kaikissa näissä kohdin niin olin jopa näissä radiokeskusteluissa ja pamfletissa niin sanonut ihan päinvastoin, se mikä tässä on tietysti, niin kuin, minkä koin, että oli varsinkin tämän median kanssa raskasta, oli se, että kun valtakunnan syyttäjällä on niin tavallaan, kun hänellä on se asema, hän on korkea viranomainen, niin se, että kun hän antaa sitten tällaisia lausuntoja, tämähän oli ihan julkaistu nämä syytöskohdat, niin ne jäi ainakin vuodeksi elämään mediaan ilman, että niitä sai ammuttua alas. Siis mikään lehti, mikään media ei julkaissut niitä vastineita, joita mä yritin laittaa tämän syyttäjän julkaistua nämä syytteet, että nämä ei pidä paikkaansa, koska he uskoivat tietysti sitä syyttäjää, joka on meidän korkein syyttäjäviranomainen. Ja kunnes sitten vasta käräjäoikeus tässä päätöksessään totesi, että tällaista ei ole lausuttu, että tämä ei pidä paikkaansa, mitä syyttäjä esitti. Että sellaisia lausuntoja ei löydy esimerkiksi pamfletista, mitä syyttäjä väitti löytyvän. Et ehkä niin kuin, vielä niin kuin sen vaan sanoin, että se niin kuin mulle itselle koko tässä prosessissa on ollut raskainta niin kuin puolustautua näitä valheita vastaan. Että jotenkin niin kuin se johti jopa siihen, että mikä tuntui pahalta, vähän sama niin kuin Juhanalla, kun hän puhui niin kuin paimenena tämän lauman suhteen, mutta niin kuin omalla kohdalla se, että kun mullakin on ollut paljon sekä Suomessa että esimerkiksi ulkomailla, muissa Pohjoismaissa, niin kuin tukijoita, jotka on ihan julkisesti ollut tukemassa, esimerkiksi järjestänyt mielenosoituksia puolesta. Ja sitten niin kuin mulle alkoi tulla Norjasta viestiä ihan siis kristillisten medioiden toimittajilta, että kun täällä on julkaistu tällaisia, että sä oot sanonut, että Jumala ei ole luonut näitä homoseksuaaleja, että ne on muita ihmisiä alempiarvoisia. Että tavallaan sellaiset ihmiset, jotka on ollut julkisesti omat kasvonsa antamassa mun puolustamiseksi, niin sitten joutuu selittelemään siellä, että mikä ihme tyyppi tämä on, joka niin kun itseään sanoo kristityksi ja sitten uskoo, että Jumala ei ole edes luonut joitakin ihmisiä. Niin, että tämä oli siis Reutersilta peräisin oleva väite? Oli. Ja se oli niin kuin, mua niin kuin harmitti aivan sairaan paljon tämä niin kuin niiden ihmisten puolesta, jotka on niin kuin itse omat kasvonsa ollut laittamassa, järjestänyt mielenosoituksia puolustaakseen minua. Ja sitten he joutuu selittelemään, että mikä hörhö siellä on. Että nämä on niin kuin, tässä vähän niin kuin samaa, mitä Juhana kertoi, niin nämä on niin kuin kurjia tilanteita.
Ja se, että niitä ei saa oikaistua, niin se tuntuu tosi pahalta, ei pelkästään itsensä takia, vaan niiden takia, jotka on tässä samassa rintamassa jotenkin mukana. Kyllä, ja sitten myös se, mitä sä oot osannut useampaan kertaan, myös niiden homoseksuaalien kiusausten kanssa olevia, jotka ajattelee, että lukee, että hetkinen, että noi kutsui itsensä kristityksi, ja toi pitää itseänsä vielä tämmöisen supertunnustuksensa luterilaisena kristittynä, ja sitten me julkaistaan tollaisia, joissa me pidetään homoseksuaalisia ihmisenä, että tollaisia kuin nuo kristityt ovat. Se on niin kuin, mikä on niin kuin todella niin kuin loukkaavaa ketä tahansa ihmistä kohtaan, niin ja ehkä niin kuin, niin, tässä olisi voinut toivoa, että media olisi vaikka tehnyt työnsä. Siis nämähän ei ole kovin vaikeita asioita kaivaa esille, jos toimittaja vaan haluaa. No hei, vielä tuosta näistä kiperistä kysymyksistä oikeudenistunnossa. Matteuksen evankeliumissa Jeesus sanoo opetuslapsille näin, että mutta kun teidät luovutetaan viranomaisten käsiin, älkää olko huolissanne siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan tuona hetkenä sanat, jotka teidän tulee puhua. Te ette puhu itse, teissä puhuu isänne henki. Ja kun mä luin sitä kirjaa valtakunnan syytetty just tässä ensimmäisen oikeuden istunnon keskusteluista ja sitä tiivistelmää, niin muutenkin vaikutuksen se, että te ette oikeasti kaihtanut niin sanotusti tintata vastapalloon silloin, kun sieltä tuli näitä syyttäjän asenteellisia näkemyksiä ja kysymyksiä. Et välillä kun se syyttäjä puhui itsensä pussiin, niin tuntui, että te kuulustelette häntä eikä toisinpäin. Et siis, koitteko te itse, että tässä olisi niin kuin peräti annettu sanoja ylhäältä, oliko sellaista hetkeä, jolloin niin kuin tuli ainakin tämä Raamatun kohta mieleen, tai tämä on tietenkin vähän tämmöistä niin kuin vaarallista sanoa, että näin oli, mutta mietittekö asiaa joskus? No, mä olin enemmän äänessä, mutta yleensä se kokemus on se, että sekin jäi sanomatta ja sekin jäi sanomatta niin. Ja sekin jäi sanomatta. Ja tuliko se nyt riittävän selkeästi? Mutta päivi oli kauhean hyvä. Et tietenkin siis olimme valmistautuneet siihen ja tietenkin ne kysymykset oli jo siis sillä tavalla tiedossa niin kuin näiden poliisikuulustelujen perusteella, mihin suuntaan se tulee menemään. Mutta kyllä mä muistan sen hetken, kun lähdettiin tuohon, niin kuin kuultiin tuossa tämä Raamattu juttu, siis se oli vielä niin kuin se sanoi, että nyt ei, se kertoi, että miten luetaan Raamattua, miten saa lukea Raamattua ja kyllä me katsottiin toisiamme ja se tuli semmoinen niin ihan surrealistinen olo, että siis mitä täällä tapahtuu, mikä kyllä varmaan jossain päivin kommenteissa siinä välittyy. Ja kyllä mä ajattelin, että tuomaretkin varmaan vähän aikaa niin kuin ihmetteli siinä, että mitä tässä on, niin mihin tämä syyttäjä niin oikein lähtee menemään. Ja mä kyllä se oli ehkä tunnepitoinen reaktio multa siellä lopussa, mä sitten kyllä sanoin siis, että tämä oli tällaista niin kuin, mä oon kuullut monenlaista Raamatun selitystä ja tulkintaa ja monenlaista, mutta siis sellainen, että kun niin kuin valtiosyyttäjä rupeaa tämmöistä dilettantti Raamatun tulkintaa niin kuin selittää, jota rippikoulussakin voidaan niin kuin käsitellä, että miten on vanhan testamentin sotalait ja miten ne se suhtautuu niin kuin uuden testamentin sanomaan, niin kyllä siitä niin kuin, että, siis toisaalta se hymyilytti, mutta toisaalta kun se asia oli niin vakava, niin että se on kuitenkin rikosoikeudenkäynti, siis rikosoikeudenkäynti, jossa siis on niin kuin maksimi vaatimus maksimosakoista ennen kuin me puhutaan vankeusrangaistusta, niin sen tähden se asia oli niin kuin vakava. Mutta kyllä mä koin siis ihan semmoisen niin kuin spontaanin lopussa, halusin sanoa sit omalta osaltani lyhyesti sitä, että miten mä niin kuin näin ja koin sen tilanteen. Mutta en osaa nyt sanoa siihen, että ei mulla mitään semmoista ylimaallista rauhaa ja iloa ollut, että päinvastoin vähän frustraatiota ja niin kuin haluaa sanoa aika montaa muutakin asiaa, mutta ehkä siinä tuli välitettyä sitten se olennainen. Muut on ehkä parempi arvioimaan sitten siellä salin ulkopuolella myös tai sivussa. Se käräjäpäivä oli semmoinen kokonaisuus, että se ei ollut pelkästään se, mitä siellä salissa puhuttiin, vaan myös salin ulkopuolella. Ja minkä koen, että mikä oli myös tosi tärkeä, niin kuin se, mitä medialle ja suoraan suomalaisiin koteihin kyllä puhuttiin, että siis mun täytyy tunnustaa, että mä todella paljon jännitin sitä niin kuin istuntoa, että vaikka olen monenlaisissa haastatteluissa ja kaikenlaisissa paneeleissa ollut mukana, niin kyllä mä niin kuin
jännitin ja mä pelkäsin, että entä jos jää aivan sanattomaksi ja tuota, ei pystykään sanomaan mitään tai pyörtyy tai jotain. Että kaikenlaisia niin kuin ajatuksia risteili päässä ja kauhean migreeni oli päällä. Mä olin just kahta päivää ennen toipunut covidista, että senkin mulla oli maskikin päällä, kun mä en tiedä, että tartutaanko mä vielä kaikki tänne. Niin. Joo, niin tota, oli vaan semmoinen, mutta sitten kyllä mun täytyy sanoa, että mä oon ollut tosi kiitollinen niin kuin jälkikäteen siitä, että et niin kuin mulla päänsärky hävisi, kun tulin siihen pihaan ja siinä oli tuota näitä tukijoukkoja laulamassa ja ottamassa vastaan ja rukoilemassa, että mä niin kun luotan siihen, että kyllä ne kaikki rukoukset kuultiin ja niihin vastattiin, että se, niin kun se lopputulos, että millä tavalla siinä sai viestinsä läpi sekä median edessä että sit siellä salissa, niin se kyllä mulla ainakin ylitti moninkertaisesti kaikki ne niin kuin pelot ja odotukset, mitä itsellä oli siihen liittynyt. Toi on muuten jännä, kun tuossa tuota videota katsoi, niin alkoi pulssi nousta taas. Kyllä se on niin kuin aika jännittävä tilanne siis todella oli. Että niin kuin jälkikäteen on niin kuin ajatellut, että siihen niin kuin tavallaan siihen jännitykseen ja siihen tietynlaiseen niin kuin tunnelmaan nähden, niin yllättävän hyvin siinä kuitenkin sitten pystyi niin kuin ilmaisemaan itseään. Kyllä siellä lakia ja evankeliumia tuli teroitettua siellä oikeudenkäynnissä, ainakin mun silmäni tunnistivat. Siirrytään pikkasen ennen yleisökysymyksiä, kohta pääsee yleisökin ääneen, vähän tämmöisen niin kuin seurausten analysointiin, että mitä tästä oikeudenkäynnistä saattaa seurata, nyt vähän voi spekuloidakin. Tämmöinen kirjailija kuin Rod Reher ennustaa kirjassaan Benedict Option, joka on se 2017 ilmestynyt. Te olette ilmeisesti molemmat lukenut tätä kirjaa. Ja minkä itse syyttäjä esitti siellä oikeudessa, että hän teki rinnastuksen homoseksuaalisten suhteiden kritiikin ja rasismin välillä. Että ne olisi niin kuin jotenkin samalla viivalla. Ja tähän varmaan tällaisiin syytöksiin jouduttaneen varautumaan, näin Reher argumentoi, ja ennustaa monenlaisia muitakin vaikeuksia konservatiivikristityille länsimaissa. Ja ehdottaa sitten tässä kirjassa tämmöistä ikään kuin strategista vetäytymistä ja monenlaista voimien uudelleenkokoamista ja yhteisöllisempää ja kurinalaisempaa kristillistä elämää ja esimerkiksi kristillisiä kouluja. No nyt näin niin kuin laajalti ottaen, mitä mieltä te olette Suomen kristillisyyden tulevaisuudesta niin kuin tässä valossa? Tämä oikeudenkäynti on ehkä tämmöinen jonkinlainen vedenjakaja Suomessa. Niin millä tavalla se tulee olemaan erilaista kuin ennen? Tämä on tietenkin iso kysymys, mutta minkälaista huomioita? No, mä aloitan jatkaa ja sitten mennään näin, mutta varmaan siis tavallaan niin kuin, tämä on sillä tavalla ajanmerkki, ja se on niin kuin Jumalan annettu ajanmerkki siis, että mitenkin siis Päivin twiitti oli oma asia, mutta tämä siis tämä pamfletti, että mä oon niin kuin kuvannut sitä, että se oli vain niin kuin Joosef unohdettu sinne vankityrmään, ja kunnes sitten se Jumalan aika tuli ja se hetkessä nostettiin sinne, että mistä sitten pääministerit ja ministerit keskustelevat ja kaikki muu. Ja se oli niin kuin Jumalalta tullut, että en olisi ikinä osannut että kuvitella, että näin voisi käydä. Mutta se samalla piirtää esille sen, että jos ajatellaan, että ihan ne perusasiat, mitä siinä esitetään, niin ne on ollut muutama vuosikymmentä sitten ihan niin kuin hyväksyttyjä asioita ja hyvänä pidettyjä asioita. Ja ehkä sitten siinä vaiheessa, kun nämä julkaistiin, nämä alkoi olla vähän tämmöistä niin kuin kiisteltyä asioita, mutta sallittuja, siis ihan niin kuin valide, eihän niin kuin kävisi niin kuin mieleenkään, että tästä, joku voi tietenkin olla eri mieltä ja pahoittaa mielensä, mutta että siitä tulisi joku poliisijuttu tai se, että taisi niin kuin semmoinen niin kuin viha-aalto tai joku tämän tyyppinen asia. Mutta nyt niin kuin ollaan siinä tilanteessa, että todella niin kuin tämmöiset kristillinen ihmiskäsitys ja moraalikäsitykset, niin ne ei ole enää tämmöisiä kummallisia ja vieraita, vaan ne on pahoja, ne on moraalisesti vääriä. Ne on rikollisia siis. Ja tämä on tietenkin semmoinen niin kuin hirveän niin kuin iso asia, mitä niin kuin ihmiset kohtaa, sitten, on se sitten Suomessa tai Pohjoismaissa tai muualla. Että te olette niin kuin vaarallisia ja vahingollisia. Ja sehän, mitä se, missä tuli, oli siis se syytös koko ajan, että mehän ajetaan
transnuoria itsemurhaan. Siis tämähän on se väite, että mehän, me ollaan todella, todella niin kuin ongelmallista porukkaa. Ja tämä on varmaan se kysymys, niin kuin, mihin niin kuin kristit ja mihin te, kun lähette, niin mitä te kohtaatte sitten yhä enemmän. Et se ei ole enää vanhanaikaista ja harmitonta tai jotenkin niin kuin, ja yhdentekevää, vaan että se on niin kuin ongelmallista. Ehkä tämä on vain niin huomio siitä, sitten, mitä positiivisesti voi, niin voin sitten sanoa jotain muuta. Mutta... Joo, sano päivivuorosta tässä välissä. Joo, kyllä mä näen, että nämä käräjät, raamattukäräjät, jotka siis jatkuvat hovioikeudessa ensi elokuussa, niin nämähän on sillä lailla historialliset, ei tällaista ole Suomessa ollut aikaisemmin, ja nämä on itse asiassa ihan Euroopan laajuisesti ja laajemminkin kiinnostanut tosi paljon, että tätä pidetään jonkinlaisena ennakkotapauksena, minkä takia myös ulkolainen media on ollut tosi kiinnostunut tästä. Ja sekä niin kuin sananvapauden että uskonnonvapauden näkökulmasta. Ja kyllä mä sillä tavalla pidän merkittävänä tätä käräjäoikeuden päätöstä niin kuin positiivisesti merkittävänä sananvapauden, uskonvapauden kannalta. Ja toivon ja ajattelen, että se on semmoinen tärkeä rukousaihe meillä, että myös näissä korkeammissa oikeusasteissa saataisiin sitten semmoinen selkeä myönteinen ennakkopäätös, koska ainakin inhimillisesti ajatellen, jos kävisi niin, että tästä tulisi tuomio, esimerkiksi tästä pamfletista, niin meillä on satoja ja tuhansia samanlaisia kirjoituksia, on radio- ja televisio-ohjelmia, on saarnoja, joissa on niin kuin ne samat perusasiat, jotka on syytteen kohteena niin ollut. Ja kyllä niin kun mä näen, että jos siitä tulisi tuomio, niin että tällainen kirjoitus niin kun vaadittaisi kielletyksi, niin se tarkoittaisi kyllä jonkinlaisen vainon alkamista niin kun kristittyjen suuntaan. Ja poliisi siinä lausunnossaan, siis poliisihan tämän pamfletin kohdalla oli sitä mieltä, että tässä ei ole mitään rikosta tapahtunut ja ei ole tarvetta niin kuin nostaa syytettä, mutta sitten valtakunnan syyttäjä määräsi syytteen nostettavaksi. Mutta poliisi siinä lausunnossa sanoi, siellä on yksi sellainen mielenkiintoinen lause, kun poliisi sanoi, että jos, nyt vähän silleen, en muista sanatarkasti, mutta niin kuin suurin piirtein se asia niin, että jos tämä pamfletti kiellettäisiin, niin silloinhan myös raamattujen esillä pitäminen ja levittäminen tulisi rangaistavaksi, koska sieltä löytyy ne niin kuin samat asiat, juuri ne asiat, joihin syyttäjä tarttuu. Eli tämä synti. Siis syyttäjän tähtäimessähän oli nimenomaan tämä, että jos sanotaan homoseksuaalisia tekoja synniksi, niin silloin nähdään, että homoseksuaali ihminen on alempiarvoinen kuin muut. Se on se syyttäjän niin kuin peruslogiikka. Ja Raamattu vaan opettaa selkeästi, että samaa sukupuolta olevien suhteet ovat syntiä. Ja itse asiassa valtakunnan syyttäjä, joka on nyt jäänyt eläkkeelle, niin sanokin lehtihaastattelussa myös, että jos tästä tulee tuomio tästä keissistä, niin kyllä raamattuja saa senkin jälkeen, raamatusta saa keskustella ja niitä saa olla kirjastoissa, mutta niin kuin raja kulkee siinä, että jos ilmaisee olevansa samaa mieltä kuin nämä raamatun opetukset. Että kyllä niin kuin siinä mielessä mä näen, että tämä on niin kuin tosi tärkeä keissi ja tämä on niin kuin vedenjakajakeissi nyt, mikä on tulossa. Raamattu saa lojua kirjahyllyssä, mutta ei kaikua saarnapöntössä. Vähän näin. Juhana, sinulla oli positiivinen näkökulma mielessä. Otetaan se vielä sen jälkeen yleisökysymyksiä. Positiivinen. Kyllä, joo. Siis voisin ehkä henkilökohtaisesti sanoa, että mä uskon, että Päivikin varmaan jakaa tämän. Siis, että mä olen kaikessa sanonut, että tämähän on ollut mulle Jumalan lahjaa kaikki. Että mä olen hyvin kiitollinen itse asiassa tästä. Siinä on raskaitakin asioita ja vielä on varmaan meneilläkin aikaa vieviä asioita, mutta se on avannut mulle todella paljon yhteyksiä kansainvälisesti ja
ja yhteydet myös Suomessa, ja iloitsen tästäkin yhteydestä, ja joka on syventynyt ja lähentynyt. Et näen, että sillä tavalla, että tämä ei ole mikään sattuma, vaan Jumala on sallinut tämän. Ja silloin tietenkin Jumalan hyvä suunnitelma niin tässä toteutuu. Totta kai se voi olla niin, että yhteiskunta paatuu ja se menee niin kuin, että tämmöinen keissi työntää semmoisen syvempään paatumukseen. Mutta toisaalta myös se on niin kuin ollut rohkaisemassa ja vahvistamassa kristittyä, niin kuin Suomessakin niin kuin havahtumaan siihen, että missä me menemme. Ja sen tähden ihan positiivisia reaktioita on tullut, niin kuin on julkaisuja ollut yhdistyksiä perustettu, on tällaisia keskusteluja meneillään, että meitä niin kuin varustaudutaan siihen, sillä tavalla siihen muuttuvaan tulevaisuuteen, jossa me selvästi kristityt niin kuin voivat olla iloisia vapailin mielin myös kohtaamassa ehkä yhteiskunnallista niin kuin painetta. Siis mä oon pitänyt aika monta englanninkielistä esitystä, mä oon kysynyt, että I'm prosecuted, am I persecuted? Ja tietenkin jos sanotaan, kun monesti puhutaan, että niin kuin esitellään, että nämä vainotut kristityt siellä Suomessa. Ja tietenkin se on vähän niin kuin, se on niin juhlallinen sana, kun tietää oikeasti, mäkin tiedän kirkkoa, jossa ihmiset niin kuin kokee marttuuri tai kuolema tai menettävät työnsä tai että jos mä saan sakot, niin mä selviin sit ihan niin kuin, ei mitään ongelmaa, mutta me näemme, että siis vainothan ei tule niin kuin automaan näin, vaan siinä on oma kaarensa myös. Ja nyt me nähdään siitä, että joku sanoo, että yleensä on tämmöinen hiljainen niin kuin välinpitämättömyys, ja sit tulee tämmöinen vastustaminen tuleminen, ja sitten tulee tämmöinen tämän tyyppinen, niin kuin missä ruvetaan rajaamaan ja ottamaan julkisesti kantaa ja negatiivisesti puhumaan valheellisesti. Ja se rupeaa kasvamaan ja sitten asteittain kuljetaan myös siihen, että sitten ruvetaan niin kuin aktiivisesti sulkemaan ovia tai kieltämään näin. Ja kuitenkin niin kuin, näinhän on kaikki sanottu Raamatussa, että näinhän tulee olemaan. Ja näin suurin osa kristikuntaa tai iso osa kristikuntaa tälläkin hetkellä elää. Miksi me olisimme jotenkin erityisasemassa? Ja kuitenkin meillä on kaikki vapahtajan lunaukset, minä olen teidän kanssani joka päivä maailman asti. Ja meillä ei mitään ahtautta ja niin kuin vaikeutta tässä suhteessa, jos meillä on vapahtaja Jeesus ja kaikki hänen lupauksensa meidän kanssaan. Tästä niin kuin perspektiivistä, niin mitä sitten tulevaisuus tuokaan tullessaan, niin meidän täytyy niin kuin varustautua siihen, rakentaa seurakuntia, rakentaa sellaisia yhteisöjä, sellaisia kouluja, jossa meissä nuoret niin kuin saa seistä lujalla Raamattu perustalla ja myös sitten elää sellaisessa hoitavassa hengellisessä yhteisössä, jossa sitten saa elää ihan tavallista normaalia elämää. Ja tämä on niin kuin myös tärkeä asia. Et tietenkin voisi sanoa näin ehkä oman kirkkoni puolesta, että tämähän on Päivin julkaisu, mutta se on meidän lähetyshiippakunnan, meidän kirkkojemme sivulla siis. Se on meidän niin kuin opetusta. Et se ei ole vain niin kuin yksityiskirjoitus. Ja vaikka se ei, siis ei se tunnustuskirjojen viereillä ole laitettu, mutta se on meidän opetusta. Ja sillä tavalla, jos meidän opetusta ruvetaan rajaamaan näin, niin se on aika iso statementti. Ja tässä suhteessa voin sanoa vielä, kun puhuttiin näistä tulevaisuuden skenaarioista, niin sehän ei ole nyt enää vain se, että mitä esimerkiksi sinä sanot, jos sä menet jossain Facebookista, missä ei kukaan teistä enää Facebookissa ole, mutta jos jossain mediassa te olette sanonut joskus ja siihen palataan, niin nythän myös Australiassa oli tapaus, en muista ehkä saa tietoinen siitä, mutta siellä oli iso juttu siitä, että yksi julkisuuden henkilö, joka sai korkean position, niin se, että hän ei ollut sanonut mitään kummallista, mutta hän kuului sellaiseen seurakuntaan, jossa se pastori oli sanonut jotakin asioita. Niin sen tähden häntä, siitä seurakuntayhteydestä ruvettiin painostamaan niin, että hän joutui jättämään sen position. Jos ajatellaan nyt se, että tulisi tämmöinen tuomio, niin mitä se tarkoittaa, että minut leimataan rikolliseksi ja sitten koko meidän kirkko, seurakunnat, ja sitten voidaan ruveta puuttumaan niihin seurakuntalaisiin, jotka sanoo, että hetkinen, että ai sä kuulut siihen rikollisten joukkoon. Ymmärrätkö? Se on aika niin kuin, se on niin kuin sellainen kuva tietenkin, joka niin kuin, johon niin kuin, emme tätä hirveästi niin kuin mainosta meidän seurakunnille, mutta se on välillä se niin kuin välähtää niin kuin mielessä. Mutta tämmöistäkin voi tulla vastaan, mutta että mitä se Olavi Rimpelä sanoi, että me olemme Herran tämmöisiä iloisia maksumiehiä, että ei me siinä mennään eteenpäin sitten vaan.
kuulutaan rikollisorganisaatioon lähes. No joo, no niin, tästä on hyvä jatkaa yleisökysymyksiin näistä tunnelmista. Jos on hei kysymys, niin ehkä voisit tulla striimaajien varten niin kuin tänne eteen ottaa mikin ja toistaa sen siihen. Tuleeko mieleen, nyt on niin kuin sanavapaa, jos tulee kysymyksiä. Ihan rohkeasti vaan siellä. Tutko tänne mikrofonin noita. Tartu mikkiin. Kyllä. Onko tämä Masked Singer? Joo, eli Vetteranta Ismo, ja olisin ihan kysellyt tässä, kun on hieno teidän juttelu ollut kuunnella, että mulle kun mä seurasin tätä kuvioa aika tiiviisti kanssa ja otin jo nuorisotyössä seurakunta-aikoina päivin ensimmäiseen kohuhässäkkään kantaa, josta sieltäkin tuli se vapauttava silloin aikoinaan, niin mä kummastelin sitä, että ajatteleeko syyttäjä todella niin, että meillä on täällä yksi Päivi Räsänen ja toinen Juhana. Ja tämä olisi tässä sitten, jos tämä tuomio tulee. Meitä on täällä kymmeniä tuhansia, todennäköisesti satoja tuhansia. Mä voin ilmoittautua heti, että mä oon kaikesta samaa mieltä kuin nämä veljet ja sisaret Kristuksessa tässä. Että ajatteleeko syyttäjä tosiaan näin heikosti, että Suomessa ei ole konservatiivisia, vanhakantaisia kristittyjä, kun nämä kaksi tai muutama ehkä lisää, niillä on vielä otetaan mukaan. Siis tätä mä kummastelin siis aidosti, että voiko hänellä olla jotenkin aivan vääristynyt kuva tästä, niin kuin, että meitä on täällä tuhansia, kymmeniä tuhansia, todennäköisesti satoja tuhansia. Kiitos. Saanko tuon kirjallisena? Joo. Ehkä mä voin tuohon vaan vastata sen, että se on niin kuin ne, jotka on tutkineet näitä vihapuheen lainsäädännön kehittämistä ja ylipäänsä yhteiskunnallisesta keskustelusta. Ja meillä on yhteinen juristiystävä Paul Coleman, joka on kirjoittanut kirjankin censorship-asiasta. Niin hän muistaakseni sanoo tähän tyyliin myös se, että tämän tyyppisiä korkean profiilin, siis Päivi on, niin kuin, hänhän on se hyökkäyksen kohde, mä oon tämmöinen niin kuin sivullinen uhri tullut tässä mukana. Että korkean profiilin keissi, niin sillä pyritään tällaiseen hiljentämisvaikutuksiin, chilling effect. Eli hyökkäämällä Päiviä vastaan, niin totta kai tiedetään, että on muitakin. Mutta se, että jos hän joutuu tällaiseen myllyyn, hän joutuu tällaiseen niin kuin häpeäpaaluun. Että ajatelkaa siis millainen häpeäpaalu, jos me oltaisiin saatu tuomioon. Siis miten se olisi haukuttu sen jälkeen siis? Ja siis mä jäin miettimään sitä. Muun kirkkoon, mutta mä ajattelin suokin myös siis, että voitko se jatkaa politiikkaa, jos elämässä olet rikollinen, siis sanois tällaiset sakot, siis, että se olisi niin kuin pyöritetty niin kauan, niin kuin sit, että niin kuin tämän tyyppisesti. Niin sillähän pyritään siis silloin myös tällaiseen hiljentämisvaikutukseen yhteiskunnassa. Ja se, että sitten niin kuin ne Ismot ja kaikki muut, jotka elää sitten omassa elämässään, ja kyllä mekin saadaan elää ja jossain kokoontua ja toimia näin, mutta meidät hiljennetään julkiselta foorumilta, julkisesta keskustelusta, siirretään sinne yksityiseen puoleen kokonaan. Ja tässä suhteessa niin kuin se, että onko niin kuin julkisesti vielä tilaa eduskunnassa, niin kuin Mask Singerissä olla ihmisiä, jotka niin kuin herättää joissain kuulijoissa niin kuin levottomuutta, niin tämä on se niin kuin iso asia, vai putsataanko niin kuin julkiselta areenalta niin kuin public arena tässä suhteessa, ja se on se, niin kuin se iso vääntö myös tässä. Niin se on se turvallisen tilan politiikka, että tämä kaikki julkiset tilat pyritään saamaan turvallisiksi niin, että siellä ei ole sitten tällaisia näkemyksiä. Tämä Ismon kommentti oli kyllä tosi hyvä, ja kyllä mä luulen, että valtakunnan syyttäjä sen tietää itse asiassa. Hän on julkisuudessa kertonut, miten valtavan paljon hänelle on tullut postia. Että sinnehän siis valtakunnan syyttäjän virastoon on tullut historiallisen paljon, että koskaan historiassa ei ole niin paljon mistään tapauksesta tullut postitusta suomalaisilta kristityiltä, ulkomailta, adresseja, jossa on ollut kymmeniä tuhansia nimiä ja niin edespäin. Että kyllä meitä on paljon, mutta se on ihan totta, että tämä prosessi sinänsä
kaikki ne niin kuin, kuulusteluineen ja käräjäistuntoineen näin, niin kuin median kautta erilaisine syytöksineen, valheineen, niin se on jo niin kuin sinänsä jonkinlainen, niin kuin, ilman että tulisi tuomiotakaan, niin se on jonkinlainen rangaistus. Ja se on se ongelma, jolla pyritään ikään kuin tällä rangaistusvaikutuksella niin kuin pelottelemaan, hiljentämään kristittyjä. Mutta Juhana tuossa mun mielestä kyllä tosi hienosti niin kuin rohkasi ja avasi niin kuin sitä myönteistä puolta, ja jonka niin kuin itse kans uskon, että tälle prosessille on ollut nyt niin kuin Jumalan aika. Ja meidät kaikki on tarkoitettu nyt tätä aikaa varten elämään tässä ajassa, olemaan avoimia ja pitämään esillä Jumalan sanaa, pitämään esillä Jeesuksen opetusta ja evankeliumin sanaa. Ja tämän prosessin aikana mua on rohkaissut tosi paljon se, että siis tässä on niin kuin tullut tuhansia ja tuhansia rohkaisevia viestejä kristityiltä, jotka on kertonut, että he on niin kuin alkanut rukoilemaan. Moni on kertonut, että on alkanut esimerkiksi lukemaan roomalaiskirjettä. Tämä on niin kuin niin kiinnostava, tämä twiitti lähti tästä roomalaiskirjan ensimmäisestä luvusta liikkeelle. Että kyllä mä niin kuin haluan luottaa siihen, että jos ihmiset herää rukoilemaan, niin Jumalalla on joku hyvä suunnitelma siellä takana, että hän aikoo jotakin hyvää tehdä tämän prosessin kautta. Ja jos Jumalan sana on esillä, niin kuin tuota iltapäivälehdissä on ollut roomalaiskirjettä sitä siteerattuna pitkiä pätkiä, niin aina se Jumalan sana sitten ei niin kuin tyhjänä palaa, vaan aina jotakin saa aikaan. Kiitos. Mä luulen, että meillä aika rupeaa olemaan sen verran lopussa, että loput yleisökysymykset voitte tulla niin kuin vetämään Juhana ja Päiviä hihasta. Mä vielä muistutan näistä kirjoista, eli täällä on Raamattukäräjät kirja ja Valtakunnan syytetty kirja, mitkä on alennuksessa tänään, niin niitä saa ostaa. Ja no hinta oli tuolla, mä en muista ulkoa sitä. Nimmari voi ainakin pyytää näihin kirjoihin, jos ei muuta. Joo. Ja ei muuta kuin siis erittäin paljon kiitoksia Päiville ja Juhanalle tästä vierailusta, että tulitte tänne. Kiitoksia ja iloa ja rohkeutta Kristuksen seuraamisessa. Että kyllä, kiitos. Annetaan vielä aplodit.